Varmaan rauhaa tältä Jasmarin ja sen kaupungista, Kaviten maakunnasta, presbyteerisestä teologisesta seminaarista, Filippiineiltä ja Kaakkois-Aasiasta. Vielä aion lukea otteita kahdesta äidin isäni Tapio Nousiaisen kirjasta Kristuksen kanssa kärsimys koulussa, julkaisut yhteiskristillinen kustantamo Kuva ja sana Oy, joka on työyhteydessä Patmos-lähetyssäätiöön. Ja julkaisuvuosi oli 1981. Kansikuvassa otettu valokuva on mahdollisesti otettu syyskuussa 1981. Viitisen viikkoa ennen äidin isäni taivaaseen siirtymistä, kun häntä haastatteli Patmos-lähetyksen silloisen Kipinä-lehden toimittaja Kipinä-lehden joulunumeroa varten. Eli tosiaan vielä sarjassa äärikarismaatikkoja emme ole, sessationisteiksi emme halua tulla. Lollipopin imijät. Tämä on se vuotta 24-25. Ja luvusta valheellisia ihmisteitä. Jotkut kristityt ovat lollipopin imijöitä. He ottaisivat kristillisyydestä vain sen valoisat puolet, mutta karttavat visusti kärsimyksiä. Jahdataan aina vain niin sanottuja siunauksia. Katsellaan innokkaasti lehdistä ilmoituksia, onko suurpuhuja lähimaastossa. No, nykyään tietysti katsotaan kasvavassa määrin internetistä tai vaikka kristillisiltä televisiokanavilta ihan välihuomautuksena. Eli onko joku hengellinen suurpuhuja tai julkis tulossa maisemaan, jospa he toisivat muassaan siunauksia. On jännää istua täyteen ahdetussa kokoushuoneessa hienoisen jännityksen vallassa ja odottaa, mitä pitää tulemaan. Ja sitten ai miten hengellinen lollipop maistaakaan. Tai entä kesän valtavat suurkokoukset, joissa voi olla jopa 80 000 osanottajaa. Siis niin siellä kotisuomessa täällä maailmalla, ulkomailla voi olla satoja tuhansia. No, parhaassa tapauksessa ehkä miljooniakin. Usko latautuu oikein läjäpäihin. On niin siunattu olla hengen virrassa. Tekijä ei halveksi suurpuhujia eikä suurkokouksia. Eikä niitä kuivalla paikalla olijoita, jotka etsivät hengelleen virvoitusta. Jumala siunatkoon heitä. Mutta on sanottava sana lollipopin imijöistä. Tällaisesta uskovaisesta on valitettavan vähän hyötyä Jumalan työlle ja hukkuville sieluille, siis ihmisille, jotka ovat ilman elävää uskoa Jeesukseen ja ovat matkalla kohti kadotusta. He antavat varsin vähän Jumalan työlle töin ja toimin tai kukkarostaan, mutta he ovat oikein valtaviemäreitä, jotka nielevät siunauksia. Puhujat, kokouksen järjestäjät tekevät parastaan pitääkseen esillä lollipopia. Näille ylensyöneille ei lisäksi tahdo kelvata mikä tahansa, vaan he valitsevat lollipopeja arvostelevasti ja kyllästyneesti. Miten lollipopin imiä saattaa kypsyä? Hänellä on nurja käsitys uskon elämästä. Hän pitää suurena suosion osoituksena Jumalaa kohtaan, että hän on suostunut tulemaan uskoon. Ja Jumalan pitää antaa vastalahjana siunauksia. Millaisia siunauksia? Hyvinvointia, onnea, terveyttä ja rahaa. Ei lainkaan kypsymistä ja kasvua. Ei lainkaan sielun vihollisen päälle karkaamista, karkauksia ja kiusauksia. Ei sanakaan kärsimyksistä ja ahdistuksista. Tällaiset raamattutunnit ovat hänestä vastenmielisiä. Hänhän on antanut elämänsä Jumalalle ja hän odottaa vastasuoritusta inhimillisesti huoletonta ja aurinkoista elämää. Miten Jumala voi kasvattaa tällaista vastaan, joka haluaa olla äpärän, siis avioliiton ulkopuolella syntyneen lapsen asemassa? Eli huomautukseni tähän. Tällaisia kristittyjä on paljon eri teologisissa koulukunnissa, myöskin niin sanottujen äärikarismaatikkojen joukossa. Ja erityisesti tällaiset lollipopin imijät ovat usein myöskin menestysteologian kannattajia. Paras elämäsi nyt. Tule paremmaksi sinuksi ja niin edelleen. Tyyliin Joel Osteen. Eli sitten luvusta masennus. Ja sivulta 60 ja 61.
Lukemattomia kertoja olet itse syytöksessä tutkinut itseäsi ja moittinut itseäsi epäuskosta, kun olet kuullut voimakkaiden ylvästelyä ja kehoituksia. Onko salainen synti masennuksen syynä? Onko syvällä alitajunnassa kaunaa ja katkeruutta jotakin henkilöä kohtaan? Kun se synnyttää tiedostamatonta syyllisyyttä, se tuo mukanaan masennuksen. Vaikka joku olisikin tehnyt minulle vääryyttä, herjannut ja mustamaalannut minua, minä en kristittynä saa olla katkera. Se on syntiä. Synti tuo syyllisyyden tunteen ja tämä puolestaan masennuksen. Vai ovatko syynä lapsuuden jopa vauvaajan sielulliset ja sisäiset vammat? Nämä tunneperäiset sielun vammat aiheuttavat heikon itsetunnon, vihan, itsevihan ja nämä puolestaan masennuksen. Yhdysvalloissa on viime vuosina, tarkoittaa siis 1970-luvun loppuvuosia, sielunhoidossa vallattu alue, jota kutsutaan sisäiseksi parantumiseksi. On alettu ymmärtää, että ihmisen 2-3 ensimmäisen ikävuoden, jopa sikiasteen kokemukset saavat sielun elämässä aikaan vammoja eli traumoja. Ja sitten Nousiainen puhuu itsestään. Ilmeistä on, että isältä, siis Vilho Nousiaiselta, peritty neuroottisen herkkä sielun rakenne, siis sukurasitus, on tähän pääasiallisena syynä, siis masennukseen. Kun mies oli työelämän ja hengellisen toiminnan pyörteissä, masennuksella ei ollut aikaa puhjeta esiin. Heikkoa itsetuntoa ja selittämätöntä alemmuuden tuntoa pönkitettiin jatkuvilla suorituksilla. Lakitieteen lisensiaatti, lakitieteen tohtori, teologian kandidaatti, kirjailija, runoilija, myös jonkinlaista toimikuntaa, johtokuntaa, komiteata ja hallitusta. Aina uusia virstanpylväitä, jotka pönkittivät itsetuntoa. Mutta kun tuo kaikki oli ohi ja elämänpyörä eläkkeellä yksinäisyydessä hilisi vauhtia, puhkesi masennus. Mies on tutkinut tuntoja ja kaivellut sisintään. Onko siellä vielä katkeruutta, kateutta tai anteeksi antamattomuutta jotakin henkilöä vastaan? Mutta sellaista ei ole löytynyt. Eikö Jumalan pora ole kairannut kyllin syvälle vai onko kysymys rakenteesta ja tiedostamattomista lapsuuden elämyksistä? Tämäkin on Jumalan kärsimyskoulua. Jotkut ovat sitä mieltä, että saatana on kaiken takana. Siis varsin tyypillistä äärikarismaatikoille ja osin menestysteologeillekin huomautuksena. Heidän käsityksensä mukaan on erikoinen depression, siis masennuksen demoni, joka vaivaa ihmistä. Masentuneista on niin ollen ajettu demoneja ulos, mutta tilanne on yleensä kääntynyt pahemmaksi. Muun masennuksen lisäksi tulee demonipelko ja siitä johtuva masennus. Jos ihminen on Kristuksessa, hän ei voi olla demonien valtaa. Ja sitten luvusta Saatanan syvyydet. Ja sivulta 68. Hyvä. 69. Erikoisesti alkaa uusi vaihe hengellisessä elämässämme, kun Jumala täyttää meidät pyhällä hengellä. Henkikastettuina me vasta opimmekin tuntemaan persoonallisen vastustajan ja sota todenteolla alkaa. Muistakaa me, että juuri silloin, kun Jeesus täyttyi pyhällä hengellä, henki vei hänet erämaahan perkeleen, siis sielun vihollisen kiusattavaksi. Matteus 3, 16-17 ja 4, 1. Vanhempi kristitty oppii Jumalan koulussa tuntemaan persoonallisen saatanan. Paavali sanoo, toinen korintolaiskirja luku 2 ja 11, ettei saatana pääsisi meistä voitolle, sillä hänen juonensa eivät ole meidät tuntemattomat. Johannes puhuu ihmisistä, jotka ovat tulleet tuntemaan saatanan syvyyksiä, ilmestyskirja luku 2 ja 24. Ja Pietari antaa eloisen kuvan paholaisesta, kun hän sanoo ensimmäinen Pietarin kirja luku 5 ja 8-9. Olkaa raittiit, valvokaa teidän vastustajanne, perkele käy ympäri niin kuin kiljuva jalopeura, etsien kenen hän saisi niellä. Vastustakaa häntä lujina uskossa, tietäen, että samat kärsimykset täytyy teidän veljeennekin kestää maailmassa. Sitten sivulta 69. Vihollinen, siis saatana, pyrkii antamaan vääriä näkyjä, profetioita ja ilmestyksiä. Hän pyrkii sortamaan meidät niin sanottuun ylihengellisyyteen.
Joku uskovainen sanoi kerran, että me emme koskaan voi olla ylihengellisiä, siis hengellisyydessämme yli. Olisiko sitten parempi puhua sielullisuudesta ja sairaasta hengellisyydestä? Harhaoppien historia osoittaa selvästi paholaisen aktiivisuuden tällä sektorilla. Tien varteen jää hengellisesti raadeltuja poloisia kristittyjä, jotka suostuvat epäraittiiseen hengellisyyteen. Hyvin surullista. Näin sivuhuomautuksena tämä on niin hengellisesti rakentava kirja, vaikka onkin lyhyt, että tästä kyllä sietäisi ottaa toisen painoksen. Toivottavasti kuva ja sana tai joku muu tai jokin muu kristillinen kustantamo siellä kotisuomessa näkee hyväksi tehdä niin. Sitten luvusta Jumala ei kuule ja sivulta 77-80. Voi kuinka Jumala vastaa nuorelle uskovaiselle herkästi. Eritoten vapaissa suunnissa hengen armolajat ovat aina toimineet. Kuinka tekijä sävähtikään yllätyksestä, kun hän kuuli ensi kerran puhuttavan kielellä ja selitettävän sanomaa. Pastori ja rouva Kauri olivat vierailulla kirjoittajakodissa. Sisar Kauri puhui kielellä ja veli Kauri selitti. Tekijä ihmetteli jatkuvasti vanhojen kristittyjen tunteettomuutta. Välinpitämättömän näköisenä he näyttivät kuuntelevan armolahjojen toimintaa. Voi niitä viikoittaisia rukouskokouksia, joissa puhuttiin kielillä ja profetointiin. Tekijä järjesti myös kodissaan rukoushetkiä ja odotti niitä innokkaasti. Oli paljon paastoamista ja rukousta Jumala puhui. Mutta kului vuosia ja miehestä tuli niin sanottu vanha kristitty. Hän voi kuunnella yhtä tyynenä kuin muutkin vanhat uskovaiset hengen sanomia. Sillä hän oli tullut ymmärtämään, että Jumala puhuu muullakin tavalla lapsilleen. Erikoisesti hän puhuu sanansa kautta, ja hän puhuu hiljaisen hengen äänen kautta sisimmässämme, kun vain tuo ääni lyö yksin Raamatun kanssa. Ja hän puhuu olosuhteiden kautta, joihin hän on meidät pannut. Armolahjojen toiminnassa on paljon nuoruuden intoa ja prosessia, jonka läpi uskovaisen on käytävä. Jumala haluaa tässäkin viedä meidät raittiiseen täysi-ikäisyyteen. Se sivuminen huomautettuna, se varjelee meidät niin äärikarismaattisuudelta kuin sessationistimiltakin. Armolahjat ovat kallis lahja uskovaisille ja seurakunnalle, mutta niissä voi olla paljon astianmakua, tarkoittaa siis ihmisen alitajunnasta nousevia vääristyksiä, vääristymiä, liioittelua, jopa suoranaista erehtymistä. Sillä ihmisen alitajunti ja saatana yrittävät vääristää hengen puhetta. On säädittävää, että monet jo varttuneemmatkin uskovaiset juoksevat hengen sanomien perään, käyvät profeettain luonnonkin kuin tietäjissä ja ohjaavat elämäänsä sanomien mukaan. Epäraittius voi viedä meidän harhateille. Siitä on monia ikäviä tosikokemuksia. Pyhän hengen armolahjoja on annettava täysi armonanta, kun ne ovat Jumalasta. Mutta tässä toiminnassa on mukana myös vajavainen ihminen, joka voi olla taipuvainen sielullisuuteen. Sen vuoksi Jumalan koulussa kasvanut kristitty luottaa ensikädessä Raamatun sanaan ja rukoukseen. Kokenut uskovainen koettelee kaikkia pitää sen, mikä hyvä on. Mutta sittenkin tulee hetki, jolloin Jumalan koulussa oleva toteaa, että Jumala ei puhu. Hän ei puhu armolahjojensa, henkensä, olosuhteiden tai sanansa kautta. Ihminen tutkii hätääntyneenä itseään, onko hänestä tullut penseä ja kuollut. Saul kuvataan luopiotilassa ensimmäinen Samuelin kirja, luku 28 jae 6. Saul kysyi Herralta, mutta Herra ei vastannut hänelle, ei unissa, ei uurimin eikä profeettain kautta. Jos me tutkittuamme itseämme emme löydä tietoista syytä, on meidän pääteltävä olevamme Jumalan koulussa. Emme löydä syntiä tuntemme pohjalta. Olemme puoleltamme tehneet voitavamme ihmissuhteessa. Olemme tutkineet Raamattua, emmekä ole havainneet itsemme tietoisesti tottelemattomiksi. Olosuhteet eivät puhu sen puolesta, että meidän olisi lähdettävä johonkin suuntaan liikkeelle. Mutta Jumala ei silti puhu kärsimyskoulussa. Jeesuksen suurin kärsimys oli samanlaatuinen. Uskon, että vaikeinta ei ollut Getsemanen taistelu ja ristin kuolema. Vaikeinta oli, kun Jeesus huusi ristiltä nämä verenmakuiset sanat, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit?
siis arameaksi eeli eeli lama sabaktani. Vaivattu lukijani, älä usko saatanan valheita, kun hän sanoo, että Jumala ei kuule, vaan on hyljännyt sen. Näennäisesti Jumala ei kuule, etkä saa rukousvastauksia. Vanhat pyhät kokivat jotakin tällaista. Kun Jumala ei vastannut, he opettivat silloin elämään, tai opettelivat silloin elämään kuivasta uskosta. He tarkoittivat sitä, että uskon elämässämme ei ole tunteita. Tietysti meidän on varoittava sitä kavalaa eksytystä, että me muuttumattomalla ja uudesti syntymättömällä sydämellä olemme kuolleessa uskossa. Täytyy tutkia, että perustus on kunnossa, josta Raamattu sanoo. Ensimmäinen korinttolaiskirja luku 3 ja 11. Sillä muuta perustusta ei kukaan voi panna kuin mikä pantu on, ja se on Jeesus Kristus. Olemmeko kääntyneet, tehneet parannuksia uudesti syntyneet? Olemmeko tulleet elävään uskon, saaneet pelastusvarmuuden ja tunnustaneet Jeesuksen nimeä? Tällainen henkilökohtainen eli subjektiivinen usko on kaiken lähtökohta, jota emme saa turhentaa. Sitten luvusta Ovatko ilo ja kärsimys vastakohtia sivuilta 90 ja 91. Hengen ilo sekä ruumi ja sielun kärsimykset sopivat yhteen. Raamattu sanoo ensimmäinen Pietarin kirje, luku 1, jakeet 6 ja 8. Sen tähden te riemuitsette, vaikka te nyt, jos se on tarpeellista, vähän aikaa kärsittekin murhetta moninaisissa kiusauksissa. Häntä te rakastatte, vaikka ette ole häntä nähneet. Häneen te uskotte, vaikka ette nyt häntä näe. Ja riemuitsette sanomattomalla ja kirkastuneella ilolla. Ja Pietari sanoo osuvasti ensimmäinen Pietarin kirja luku 4, jakeet 12 ja 13. Rakkaani, älkää oudoksiko sitä hellettä, jossa olette ja joka on teille koetukseksi. Ikään kuin teille tapahtuisi jotakin outoa, vaan iloitkaa sitä myöten, kun olette osallisia Kristuksen kärsimyksistä, että te myös hänen kirkkautensa ilmestymisessä saisitte iloita ja riemuita. Nauru ja remakoiminen eivät käy tuskan ahjossa sen vuoksi, että nauru kuuluu tunne-elämään, sielullis-ruumiillinen akti. Nuorena helposti naurattaa, kun tunteet kuohuvat ja elämä on myötämäessä. Eihän elävä usko kiellä nauruakaan varsinkaan nuorilta, joskin Raamattu näyttää pitävän niitä jopa halpa-arvoisina sanoissaan, Efesolaiskirja luku 5 ja 3-4. Mutta haureutta ja minkäänlaista saastaisuutta tai ahneutta älköön edes mainittako teidän keskuudessanne, niin kuin pyhien sopii, älköön myös rivoutta tai tyhmää lorua tai ilvehtimistä, jotka ovat sopimattomia, vaan paremmin kiitosta. Kristitty voi hengessään iloita kärsimystenkin keskellä. Siinä missä halpahintainen huulenheitto tai ilvehtiminen vaikenevat, kuuluu kristittyjen ilolaulu hengessä, niin kuin kuului Paavalin ja Siilaan ylistys Filippin vankilan sisimmässä vankihuoneessa jalkapuusta. Tekijäkin on viime vuosina saanut kokea hengen iloa Kristuksessa ulkonaisissa kärsimyksissä, joissa he nyt ovat hyötyneet. No eräs esimerkki elävästä elämästä. Siellä kun asuin Kanadassa 1980-luvun loppupuolella 1990-luvun alkupuolella, niin muutamia kertoja tapasin erään helluntailaisen Kanadan suomalaisen miehen, jonka vaimo oli hänet jättänyt ilmeisesti sen takia, että vaimo ei ollut uskossa eikä halunnut tulla uskoon. Ja veljellä saattoi olla muitakin kärsimyksiä, mutta minä muistan vielä, vaikka siitä on reilusti yli 20 vuotta aikaa, kun viimeksi hänet tapasin. Saattaa veli olla jotain vaan kodissa, en tiedä. Hän oli ehkä 50 silloin. Muistan aina, miten valoisasti, säteilevästi hän hymyili. Paljon semmoista pyhempää, syvempää iloa kuin se, että lukuisat sananjulistajat on äärikarismaattikkoja, menestysteologiaa ja muita, käyttävät minun mielestäni suhteettoman paljon aikaa vitsailuun saarnojensa aikana. Niin toisaalta kristittyjen pitäisi olla maailman onnellisimpia ihmisiä, niin kuin tämä evankelista David Herzog sanoi käydessään Suomessa viimeksi heinäkuussa 2014, mutta sen pitäisi olla paljon syvempää ja pyhempää iloa kuin tämä pinnallinen vitsailu ja naura. No sitten, luvusta odottamisen tärkeys,
sivulta 103 ja 104. Monet kristityt tekevät kohtalokkaan virheen, pyrkivät kiireesti pois kärsimysten alta. Koulu jää kesken, eikä Jumala pääse tarkoitustensa perille. Ja tuttua yli koko teologisen jatkumon kristityillä, mutta eli esimerkiksi äärikarismaatikoille ja menestysteologille. Se on sama kuin saisimme koulusta päästöpaperin runtattuamme tai autoamme koulusta pois mahdollisimman paljon. Mitä sellaisella todistuksella olisi arvoa? Tai jos jättäisimme koulumme kesken, emme pääsisi mihinkään ammattiin. Meidän on siis odotettava kärsivällisesti, kunnes tietty kärsimys on kypsynyt päätepisteeseensä. Mutta me ääliöt alamme heti parkua ja napista pyytää esirukouksia kaikin tavoin pyrkiä pois Jumalan koulusta. Aivan kuten mies pudottua vahingossa kylmään veteen. Me haluaisimme ottaa uunista keskentekoisia raakoja leipiä, kun Jumala haluaisi antaa meille kypsää ja murrattua leipää. Sitten viittaus Jobin elämään sen jälkeen, kun Job oli menettänyt omaisuutensa ja lapsensa. Jobin vaimo kehoitti Jobia kiireimmiten pyrkimään pois kärsimyksestä ja kiroamaan Jumalan ja sitten kuolemaan. Mutta Job sanoi, Job 2 ja 10, sinä puhut kuin mitäkin houkkanainen. Otammehan vastaan Jumalalta hyvää, emmekö ottaisi vastaan pahaakin. Psalmilaulajakin odotti Herraa kärsivällisesti. Hän sanoi, psalmi 42 ja 12, miksi murehdit minun sieluni ja miksi olet minussa niin levoton? Odota Jumalaa, sillä vielä minä saan kiittää häntä, minun kasvoini apua minun Jumala. Me ihmiset niin mielellämme kouluttaisimme toisiamme, kun näemme toisissamme puutteita ja virheitä. Me kyllä voimme olla välikappaleita toisten ihmisten kouluttamisessa, mutta Jumala on kouluttaja. Vain hän pystyy tähän tehtävään. Jättäkäämme asia hänelle. Ja ikään kuin tietää sinun yölliset taistelusi, Job sanoo, Job 7, jakeet 3 ja 4. Niin olen minä perinnyt kurjuuden kuukaudet ja vaivan yöt ovat minun osakseni tulleet. Maata mennessäni minä ajattelen, milloinka saan nousta. Ilta venyy ja minä kyllästyn kääntelehtiessäni aamuhämärään asti. Onko tuttua tekstiä? Tekijälle ainakin tuttua. Vielä tätä kirjaa kirjoittaessaan mies pelkää öitä. Uutena vaivana on ilmaantunut sapen heikkous. Lieneekö sappi tulehdus vai peräti sappikivi? Hirvittävä kiputkohtaus, niin sanottu koliikki, on tekijälle tuttua. Pelottaa, että jos yöllä tulee tämänlainen kohtaus. Ja kirurgisen operaation, siis eturauhasen höyläyksen, jälkiseurauksena täytyy nostaa vähän väliä ylös, ja valvoissa ryntäävät kaikki menneisyyden haamut esiin. Ne ilkkuvat ja uhkaavat helvetin tuomiota. Mutta tekijä on alistunut odottamaan Herraa. Ehkä hän parantaa ja antaa rauhaisen levon, mutta ehkä ei. Ja kuolemaansa saakka mies kenties saa kärsiä Jobin tavoin yön vaivoista. Sitten luvusta, mitä Kristus merkitsee kärsimyskoulussa, sivulta 115 ja 116. Monelle Kristus on hyvin elävä herätyksessä ja pelastuksen alkuaikoina, niin tekijällekin. Mutta sitten jotenkin Kristus etääntyi maailman menossa ja hengellisessä humakassa. Häntä ei joutanut ajattelemaan. Mutta kun Jumala aloitti kärsimyskoulunsa, Kristus lähestyi uudella tavalla. Nyt tätäkin kirjoittaa sen tekijä on yksin, perhe on maailma. Tarkemmin sanottuna Pielavedellä, kesämökillä. Ajoittain sappivaivojen kiusalliset kipukohtaukset valtavat ruumiin ja ihminen haparoi avuttomana elämäntietä eteenpäin. Hiljaisuudessa on monia kysymyksiä, joihin ei saa vastausta. Juuri silloin kärsivä Kristus tulee lähelle ja on niin turvallista olla. Mutta lähellämme on ymmärtävä Kristus. Hän on Jumala ihminen ja ymmärtää ihmisen osan. Hän on kärsivä Kristus, jolle ei tarvitse mitään selitellä, koska hän käsittää kärsimys ahjomme sisältäpäin. Raamattu sanoo hänestä hebrealaiskirjan luku 2 ja 18. Sillä sen tähden, että hän on itse kärsinyt ja ollut kiusattu, voi hän kiusattuja auttaa. Hän ei ylhäälläkään ole toimettomana. Raamattu sanoo hänestä hebrealaiskirjan luku 7 ja 25.
jonka tähden hän myös voi täydellisesti pelastaa ne, jotka hänen kauttaan Jumalan tykö tulevat, koska hän aina elää rukoillakseen heidän puolestansa. Ja voi olla niin, että kuta enemmän meitä hiotaan ja puhdistetaan, sitä lähempänä Kristus on meitä, kärsinyt ja kärsivien Kristus.